Egyptin uuden presidentin Mohamed Mursin ensimmäiset 100 virkapäivää täyttyivät hiljattain. Vaalipuheessaan presidentti lupasi uudistaa Egyptin poliisivoimat, jotka Hosni Mubarakin diktatuurin aikana pitivät kansan köyhimmät ruodussa väkivallalla. Kairon slummeissa ollaan sitä mieltä, että poliisin toiminta ei ole parantunut uudenkaan presidentin aikana. Kairolaisen Kafrawin slummin tarina on klassinen slummi liikemiesten ja viranomaisten puristuksessa. Kummatkaan eivät kaihda keinoja päästäkseen eroon slummista, joka on kivenheiton päässä Kairon keskustasta kaupungin halutuimmalla tontilla. Mutta Egyptissä 300 perheen Kafrawista on tullut varsinainen vastarinnan symboli, kuten myös vastarintaa johtavasta 6 lapsen äidistä Om Muhammedista. Asukkaat ovat haastaneet läheisen pilvenpiirtäjän omistajan oikeuteen. Hän haluaa slummin tilalle parkkipaikan. 5 Pilvenpiirtäjän omistaja yrittää vaikeuttaa kafravilaisten elämää pakottaakseen heidät muuttoon. Asukkaiden mukaan hän on värvännyt myös poliisin terrorisoimaan slummia. Asukkaat sanovat poliisin tuhonneen viimeisessä hyökkäyksessään slummin vesijohdot. Nyt vettä saadaan vain käsipumpuista. Vaikeuksista huolimatta Kafrawin asukkaat luottavat lakiin. Sen mukaan maa siirtyy sitä asuttavalle suvulle 100 vuodessa. Nyt poliisi piirittää slummia. Pidätysten pelossa valtaosa slummin miehistä piileskeleekin maaseudulla, mukaan lukien Om Muhammedin poika. Om Muhammed sanoo jo 2 nuoren kuolleen poliisin hyökkäyksissä slummiin. Mukassar.